Asiakasomistajana saat bonusta sähköstä. Imatran seudun sähkön S:n saat sinulle sopivana vaihtoehtona. Markkinahintoja seuraavana S-sähkösopimuksena tai S-pakettina kiinteällä kuukausihinnalla. Lue lisää ja tee sopimukset osoitteessa bonustasähköstä.fi. Lippojokea, joka ottaa todella kivulia blokkauksen, on vieläkin jääpinnassa. Kumpulainen poikittain Hutulle. Huttu takaisin Kumpulaisen, Lippojoki taistelee ja Kumpulainen laukoo ottelun avausmaaliin. Kumpulainen laukoo ottelun avausmaaliin ja Keupa siirtyy 0-1 johtoon. Jarno Lippojoki on todella kipuliaan oloisena jääpinnassa, mutta Kumpulainen vie Keupan johtoon. Joo, siinä sattui vähän ikävästi Lipari, on sun kiekko tonne kylkeen, ettei ole sunnut housu eikä hartsari, vaan sinne pieneen aukkoon, missä ei ole suojaa ollenkaan. Ja siinä oli yksi kaveri Ketterältä pois, 5-3, ja Kumpulainen käytti röyhkeästi hyväksi etukulmaa, etuyläkulma jäi auki. Auki Kaarlehdolle, vähän haisteli syöttöä vielä tossa kohtaa, mutta että se on yksi Ketterän juttuja ollut tänä vuonna, että kiekkoa ei väistä, että jokainen kiekko vaikka syödään tuolta ja Lippojokin teki työtä käsketty, nyt maksoi sitä kovan hinnan vaan, mutta toivottavasti ei saatu pahempaa. Näyttää se lähtevän pukukopin puolelle. Edellisen maidon, miltä voisiko sanoa, suuri soturi, vaikka Janne Kumpulainen iskeekin tämän ottelun avauspalloon. Ville Paalanen, veripalvelun punainen kypärä päässään, polkeva kahden edelliskevään mestismestari, taitelee kiekon päätyyn, opettajan opinnot ovat pikkuhiljaa lopussa. Paalanen opiskelee tällä hetkellä luokan opettajaksi, kiekko pelättävänä maalin kulmalla vieläkin, arvotonta vääntämistä käynnissä ja peli on 1-1. Valtteri Lievi iskee kiekon häkkiin. Tämän mestiskevään ensimmäinen tehopiste. Ja mihin paikkaan se tulee? Pelin alussa puhuttiin niistä kentäisistä Ketterä. Ykköskenttä on vähän vienyt Keupan vastaavaa kenttää. Tänään se on ollut nollilla, mutta nyt neloskenttä oli toinen tarkastuseva kenttä. Siinä on kaksi erittäin jalkavaa nuorta pelaajaa Paalanen kokeneena kaverina keskellä. On tehnyt hyvin töitä hyökkäyspäässä koko ajan, omissa vähän ongelmissa välillä, mutta nyt saadaan hieno palkinto kyllä nuorille jätkille tosta. Se nähdään hetken kuluttua. Näin pörähtää. Ensimmäinen jatkoerä Imatralla lauantailassa käyntiin. Huttu katkoo keskialueella Koposen avauksen ja sitten pääsee Valtteri Lippojainen puolittain karkuun. Mutta kuten sanottua, tiukkaa puolustamista ja tiukkaa tilanteiden katsomista on tästä hetkestä eteenpäin luvassa ja nimenomaan kumpi joukkueesta pyrkii ja pystyy ottamaan enemmän riskejä. Se kyllä on tässä jatkoerässä vahvoilla. Vähän Keupan puolustus odottaa, että kiekko käy päätyverkossa ja niin se kyllä aavistuksen verran käy, mutta peliä ei jostain syystä vielä tätä poikki. Janne Kumpulainen laukoo. Nyt ottaa Kosta Mesikämen tähän laukauksen hyvän peiton. Lehtonen toiselta puolelta. Lehtonen pelaa vielä keskustaan. Nyt on paikka! Kaarlehto torjuu eteensä. Kiekko vieläkin pelattavana. Ja nyt taitaa ottaa jokunen kentänä pelaakin blokkia Antoni Honka. Laukaus Kumpulainen pienestä kulmasta. Honka vielä siniseltä vastaan. Nyt on Hongalla paikka ratkaista tämä ottelu heti jatkoerän ensimmäisellä minuutilla, mutta näin ei kuitenkaan 18-vuotias puolustaja pysty tekemään. Karjalainen karkoo laukaus! Siinä tuetaan ottelun ratkaisu! Henri Karjalainen laittaa ranteet lukkoon ja kentänä voittaa ottelun maaleen 2-1. Minuutti 5 sekuntia ehtii jatkoerä vanheta ja Imatran Ketterä ottaa kolmannen kiinnityksen Mestiksen mestaruuteen. Ja tämä sarja on ensimmäistä kertaa katkolla tulevalla maanantaina Keuruulla. 2-1, Henrik Karjalainen iskee ratkaisumaalin. Siinä oli Antoni Hongalla sattu kaikkea tuohon vaihtoon. Ensi toisessa päässä maalipaikka ratkaista ottelu. Hyvin tulee Kaarlehto vastaan, osuu maskiin. Toisessa päässä aika huolimaton rystylätty, Karjalainen katkaisee ja täydellinen laukaus takaa yläkulmaan. Ei ollut Tervokaan ihan hereillä, että tuossa vaiheessa saadaan kiekko poikki, mutta rohkeille pelaajille sattuu, yrittää rohkeita ratkaisua. Se epäonnistuu tällä kertaa ja se maksaa aika paljon, mutta uskon, että tuommoinen nuori fiksu pelaaja nousee tuosta ihan varmasti vielä omalle tasolle. Imatralla on tällä hetkellä täysin huvina päällä. Täpä täysin Spaarena repeä liitoksista, kun Henrik Karjalainen ratkaisee tämän ottelun. Ja